loukkaantumuksen vuoksi ja se on joitakin minuutteja vähän jäljessä muita otteluita. Kiekko mies, jolla mailaa ei ole. Kiekko viivaan, Matin Palo, laukaus, loistava blokki, Könönen ilman mailaa, Järvinen pelaa paikan ja... Marraskuussa täyttää 7. päivänä 18 vuotta. Heimosalmi. Terävät liikkeet, yrittää pelata sinne maalin eteen, mutta syöttö ei mene Turgeonille perille. Laukaus! Hyvä siirto Järviseltä laidalle, sitten haetaan Talajaa. Hämeenahon paikka tulee tässä. Matin Palo on tällä kaudella jo 2 maalia tehnyt. Hänellä on painava laukaus, kuten on myös Rudinilla. Hämeenaho hakee vielä Oihuria ja Ässät on tällä hetkellä jäämässä 6. kertaa ilman osumia. Nyt tulee hyvä paikka ja juuri kun se... Peliaikaa KK pelaajista. Sellaista parikymmentä minuuttia, mitä tekee nyt sitten Joakim Rudin. Pääsee laukomaan Hämeenaholla seuraava yritystä. Stefan Vari. Nyt on vaarallinen avaus. Hämeenaho paikassa ja tekee jo... Yksessään 7. ylivoima tämän päivän ottelussa. Hämeenaho kiertää. Hämeenaho tulee maaliin. Kotkansalon perässä tulee Joakim Rudin. Ruotsalaishyökkääjä vauhdilla taklaa kuitenkin ohi kohteesta. Määtälle viivaan. Sieltä heittoa Melart pysäyttää. Barrage Makkosa! Tuon putken aikana tullut 6 tehopistettä. Seuraava paikka ja... Hämeenaho, Piirre, viereen ja sitten loistavaa maanomaista kuviota, mutta ihan loppuun saakka ei onnistu. Kalle Maalahti, Ville Meskanen, nyt pääsee Joakim Rudin väliin. Ja siellä on kytät siniviivalla odottelemassa Ässitä ja Rudin maalin edustalla Viiret ja nyt on vaikea kiekko, mutta Hämeenaho ennättää alueella pitämään. Ja suojaa siellä laidalla. Ylivoimaa 50 sekuntia Ässillä jäljellä. Sitten Gravery kutioon pomppeen! Viiret. Hämeenaho. Raper. Raper poikittais syöttö. Hyökkäys päätyy. Ja laidat ryskyvät. Aleksi Laakso toimittaa viivasta matkalle ja irtokiekko pelattavissa. Piirret. Hämeenaho. Ja Mikael Järvinen venyttää ja menee paitsi olle Hämeenaho laukoo! Matin Palo ja Hämeenaho kääntää siihen maalin kulmalle. Karlsson vastaan Järvinen. Karlssonin purkuyritys. Graver pitää vaivatta alueella. 4 läpi Hämeenaho tykittää. Kiekko pyörähtää maalin eteen. Rudin taistelee ja edelleen pyörii kiekko siellä pelattavana. Ei tule katkoa. Ja Graver. Hämeenaho laukoo! Vieraissa me TPS:llä tässä viime aikoina sitten maaleja nähty vähän enemmän ja sama pätee tietysti Ässiin. Nyt on loistava paikka Hämeenaholle ja Hämeenaho. Raber, Hämeenaho on siinä keskellä, Rudin maalin takana. Toisella puolella sitten Heimosalmi ja sitten maalin eteen tulee kiekko ja sieltä tulee ja se... Siivoamaan maalin edustan. Hämeenaho pelaa päätyyn, nopeasti liikahtaa kiekko Graverille. Ja edelleenkin Ässillä hyvä paine päällä, sitten loista! 100. syöttöpisteen metsästys jatkuu. Jääkö se sitten odottamaan ensi kautta? Tässä on Hämeenaho! Joka on lähtöisin Ilves kasvattaja, ei kuitenkaan pääse hyökkäysalueelle. Appelgrenin laukaus Otto Latvalan jalkoihin. Sitten Lenni Hämeenaho. Kiekko laidalta edelleen peliin. Hämeenaho laukoo, Lainamäe tarjoaa! Varsin hyvin, vaikka Ässillä ei varsinaisesti. No katsotaanpa tämä tilanne. Hämeenaho! Heimosalmelle. Heimosalmi, Hämeenaho. Ja nyt on toisella puolella tilaa ja siinä vielä syöttö. Järvinen Rudinille keskelle ja vetopaikka lähtee sitten maaliin!